No niin, terve, terve. Katsotaanpa hieman tänään, että miten taajuuskorjaaja Reaperissa toimii. Ja jos et ole katsonut tuota taajuusvideota ennen tätä, niin kannattaa tsekata se ensin läpi, niin siltä selviää, että minkä takia me ylipäätänsä halutaan käyttää tämmöisiä taajuuskorjaimia. Ja mikä se taajuuskorjaaja sitten on? No, taajuuskorjaimella me pystytään muuttamaan näitä ääniraidan taajuusalueita. Ja taajuuskorjaimia löytyy siis monista erilaisista konfiguraatioista. Katsotaanpa täältä vaikka Icon Collectiven sivuilta, täällä näytetään, että minkälaisia erilaisia taajuuskorjaimia löytyy. Ja ne kaikki siis tekevät samaa asiaa, mutta ne on vain hieman eri näköisiä. Ensimmäisenä tässä on esitetty tällainen parametrinen EQ, eli taajuuskorjaan. Se englanniksi on siis equalizer, mistä tulee tämä EQ-lyhenne. Monesti ihan Suomessakin puhutaan vain EQ:sta. Parametrisessa EQ:ssa sinne raidalle pystytään laittamaan tällaisia taajuuskaistoja, asettamaan ne sinne eri paikoille. Niitä pystytään säätämään, että missä ne ovat, kuinka paljon ne siellä muuttavat sitä taajuusaluetta, tai kuinka tiukkoja ne muutokset siellä ovat. Niin kuin tästä nyt huomaat, niin täällä on tämmöisiä hyvin leveitä kukkuloita ja sitten tällaisia hyvin kapeita kaistoja. Jos mennään täällä eteenpäin, täällä on tällainen semiparametrinen EQ. Ja tämä taas poikkeaa tuosta parametrisesta EQ:sta siinä, että täällä kylläkin pystytään laittamaan näitä kaistoja, niitä pystytään asettamaan eri paikoilla ja määrittelemään niiden kaistan leveyksiä. Mutta tämä ei ole ihan niin monipuolinen kuin tuollainen puhdas parametrinen EQ. Se, mikä tässä on parempaa, on yleensä se, että sitä on helpompi käyttää. Että täällä näkyy selkeästi tämä low, mid, high alueet, ja sitten niitä vain säädetään näistä namiskoista, ja se on huomattavasti yksinkertaisempi prosessi kuin tuollaisen parametrisen EQ:n kanssa värkkääminen. Katsotaanpas, täällä on graafinen EQ, ja graafinen tulee siitä, että se muistuttaa vähän tällaista graafia. Yleensä jos tuollaisessa räkkikokoonpanossa vaikka on tällainen EQ, niin sitten kun sillä on hyvin paljon tällaisia pieniä kaistoja, niin sitten ne alkavat siellä muistuttamaan sellaista jonkinlaista graafia, kun ne on kaikki asetettu sellaisen mukavaan konfiguraation siellä. Ja lisäksi viimeisenä, ehkäpä kaikkein monipuolisin ja monikäyttöisin EQ on tällainen dynaaminen EQ. Ja dynaamiset EQ:t, ainakin mitä itse olen käyttänyt, niin ne hyvin usein muistuttavat tällaista parametrista EQ:ta, mutta niissä on lisäksi mukana kompressori. Eli jokaiselle kaistalle pystytään asettamaan tällä tällainen kynnysarvo, jolloin jos sille kaistalle alkaa tulla äänienergiaa, niin silloin sitä kaistaa sille pienennetään sen mukaan, paljonko sitä energiaa sinne tulee. Ja tällä pystytään tekemään semmoisia hyvin monipuolisia muutoksia, sellaisiin vaikeisiin instrumentteihin, joissa on joskus sellaisia hankalia taajuuksia, mutta ei aina. Eli sieltä ei välttämättä aina haluta poistaa jotain tiettyä taajuusaluetta, mutta silloin, kun se siellä on jollakin tavalla ärsyttävästi mukana, niin silloin halutaan, että sitä vedetään sieltä vähän sen pois. Ja lähdetäänpä sitten katsomaan, miten tämä Reaperissa toimii. Eli tässä on nyt tämä sama kappale, mitä mulla on joskus aikaisemmin työstetty tässä Reaperissa. Eli tätä löytyy lauluraita, löytyy urkua, löytyy bassoa, löytyy rumpuja. Ja lähdetään katsomaan tässä vaikka ihan vain tätä urkuraitaa läpi. Eli jos nyt mennään tänne FX-painikkeen taakse, niin täällä avautuu meille tämä FX-ikkuna. Ja sen takaa meillä itse asiassa löytyykin täältä jo Reaiku, jolla olen aikaisemmin tehnyt tänne tämmöisiä muutoksia. Mutta tehdäänkö sillä tavalla, että kopioidaan tästä tämä Rea-EQ ja poistetaan tämä edellinen käytöstä, niin se on meillä täällä tallessa, ja sen jälkeen palautetaan tämä tehdasasetuksiin. Ja nyt sitten katsotaan tässä hieman, että mitä asetuksia tästä Rea-EQsta täällä oikeastaan löytyy. Ja täällä vakiona on 4 tällaista kaistaa, nämä ovat tällaisia bändejä englanniksi. Ja näitä pystytään näitä kaistoja tänne lisäämään täältä Add Band-painikkeesta, jolloin ne tulevat tänne tällaisiksi välilehdiksi. Eli täältä näillä välilehdillä pystytään valitsemaan näitä kaistoja, ja niin ikään voidaan täältä graafista ottaa kiinni näistä kaistoista ja valita niitä täältä, jolloin me päästään muokkaamaan jokaisen näitä asetuksia. Ja sitten voidaan täältä valita, vaikka jos halutaan, että tämä 4. bändi täältä lähtee pois, valitaan se tuolta, se muuttuu punaiseksi ja täällä ollaan 4. välilehdellä, niin silloin voidaan painaa täältä Remove Band -painikkeesta, jolloin se ottaa tuon kaistan sieltä pois. Jos nyt taas palataan tänne vakioasetelmaan, niin täältä löytyy tässä 3 erilaista kaistaa. Eli ensimmäinen täällä on tämä ykköskaista, on tällainen low shelf tai matala hylly, eli tämä täällä vaikuttaa kaikkiin näihin taajuuksiin, mitkä täällä menevät tämän kaistan alapuolelle. Ja itse asiassa se vaikuttaa vähän täällä myös tähän yläpuolelle jäävään osaan. Eli sillä on pikkuisen tuollaista vetovoimaa, eli se vaikuttaa vähän kaikkien siinä sen ympärillä. Sen lisäksi täällä on 2 kappaletta tällaisia normaaleja bändejä tai kaistoja. Ja tämä 2. on tällainen kukkula tai laakso, eli sitä voidaan vetää tänne alas tai ylös. Niin ikään tämä 3. täällä on ihan samanlainen tällainen kukkula. Ja sitten tämä 4. kaista täällä on tällainen high shelf tai korkea hylly. Ja meidän ei tarvitse
tarvitse missään tapauksessa rajoittaa itseämme siihen, että minkä tyyppisiä nämä ovat, vaan vaikka tämä neljäskin täällä on tällainen high shelf, niin me voidaan mennä tänne type-valikkoon, painetaan siitä, ja me voidaan tältä valita, että minkä tyyppinen me halutaan, että se kaista sillä on. Eli voidaan valita täällä tämä band, jolloin se muuttuu myöskin tällaiseksi kukkulaksi. Ja mitä muita eri tyyppejä täällä on? No tärkeimpiä täällä on lisäksi myöskin tällaiset kuin low pass ja high pass. Ja mitä ne tarkoittavat on, että jos me valitaan vaikka tämä high pass, niin silloin tämä muuttuu tällaiseksi rinteeksi, joka menee tänne ihan nollaan asti. Ja kaikki, mikä täällä menee tämän rinteen alapuolelle, niin se on sitten käännetty ihan nollaan asti, eli sitä ei siellä pitäisi sitten kuulua. Ja tämä nimi high pass tulee siitä, että täällä nyt on kaikkien näiden taajuuksien, mitkä menevät tämän kaistan yläpuolelle, päästä läpi. Ja jos me säädetään tätä tänne alaspäin, niin me voidaan vaikka valita täältä, että kaikki bassotaajuudet, mitkä menevät 200 hertsin alapuolelle, niin ne siellä pyyhitään pois ja kaikki muu pääsee läpi. Ja vastaavasti low pass on sitten ihan samanlainen, mutta se toimii vain päinvastoin, eli sitten se taas pyyhkii täältä nämä kaikki ylemmät taajuudet pois. Ja Reaperissa itse asiassa nämä low shelf ja high shelf kaistat vaikuttavat samalla tavalla, jos ne vain vetää tänne aivan alas asti. Eli nyt kun tämä on vedetty tänne ihan nollaan saakka, niin sitten se muuttuu tällaiseksi high pass filteriksi. Sitten täällä on myöskin tällainen kuin notch, jolloin se kaista menee ihan tänne nollaan saakka. Se siis toimii hieman samalla tavalla kuin tällainen high pass tai low pass filteri, mutta siinä vain pyyhitään joku tietty taajuusalue pois sieltä käytöstä kokonaan. Mutta sama efekti me saadaan aikaiseksi, jos vedetään vain tällainen normaali bändi, eli kaista täältä nollaan saakka, niin se muuttuu tuollaiseksi notchiksi. Okei, ja sitten kun aletaan katsomaan näitä asetuksia täältä, täällä oli 3 tällaista säärintä jokaiselle näille kaistalle. Säädetäänpä tätä kakkoskaistaa täältä vaikka vähän ylemmäs, niin täällä näkyy ensinnäkin tämä frequency hertseinä, eli se tarkoittaa nimenomaan sitä taajuutta, ja se on nyt asetettu 346 hertsiin. Jos me katsotaan tästä ruudukolta, niin se näkyy siellä 300 ja 400 hertsin tuossa välimaastossa. Ja täällä näkyy myöskin, että mikä nuotti se olisi, eli jos me säädetään täällä tätä taajuutta, niin jokaisella taajuudellahan on myöskin se niiden oma nuotti, eli silloin me voidaan tehdä muutoksia johonkin tiettyyn nuottiin, mikä voi olla hyödyllistä, jos esimerkiksi kappale soi C-duurissa, niin me voidaan hakea täältä bassolle vaikka C-taajuus, ja katsotaan, että se soi kovemmalla, tai jos se basso vaikka sieltä resonoi tosi voimakkaasti sillä C-nuotin kohdalla, niin silloin me voidaan sieltä käydä säätämässä sitä C-tä pienemmälle. Eli täältä nyt esimerkiksi löytyy C3, niin me voitaisiin sitten vetää sitä C-tä sieltä pienemmälle. Lisäksi täältä löytyy gain, mikä on desibeleissä, eli se tarkoittaa sitä sisään tulevaa voimakkuutta, jolloin pystytään säätämään sitä taajuuden amplitudia. Ja sitten kaikkien hämärin säärin täällä on tämmöinen bandwidth, jolla me sitten pystytään säätämään tätä kaistan, taajuuskaistan leveyttä. Eli jos meillä on tämä taajuuskaista vaikkapa tässä näin, niin sitten tästä bandwidth-säätimestä me pystytään säätämään sitä kapeammaksi tai sitten vastaavaksi myös leveämmäksi. Ja se toimii vähän eri tavalla riippuen siitä, mikä tyyppinen kaista meillä on täällä valittuna. Eli jos meillä on vaikka high shelf, niin silloin tämä muuttaa tämän joko tämmöksi loivemmaksi tämän rinteen. Tai sitten jos me mennään ihan tänne nollaan saakka, niin se tulee tämmöinen hyvin hyvin jyrkkä muutos. Ja tämä on nyt yksi niistä säätimistä, jotka toimii vähän eri tavalla riippuen siitä, että mikä EQ sinulla on. Reaperissa me puhutaan tällaista bandwidthista, jolloin siellä se pienempi arvo tekee tästä kaistasta kapeamman ja isompi arvo tekee sitä leveämmän. Mutta jos me valitaan tähän toinen EQ, käydään hakemassa täältä vaikka tämmöinen kuin TDRn Nova, joka on ilmainen dynaaminen taajuuskorjain, niin täällä sitten taas on käytössä tällainen Q-arvo, joka kylläkin tekee samaa asiaa kuin tuo bandwidth, mutta se toimii päinvastaisesti. Jos täältä valitaan vaikka tämmöinen toinen kaista, ja sitten lähdetään säätämään tämä Q-arvo, se on nyt 0,6, niin jos me säädetään sitä ylöspäin, niin silloin tämä isompi arvo muuttaa sitä kapeammaksi, ja taas vastaavasti tämä pienempi arvo tekee sitä leveämmä. Ja tämä Nova on yksi tällaisia ilmaiseksi EQ:ksi hyvin, hyvin hyödyllinen taajuuskorjain. Ainoa ongelma tässä on oikeastaan vain se, että tässä saa kerrallaan kuin 6 taajuusaluetta käyttöön. Eli täällä on high pass filteri, low pass filteri, ja sitten lisäksi täällä on 4 näitä bändejä, joiden muotoa voi muuttaa täältä, että se voi olla joko tällainen bändi tai high shelf tai low shelf, riippuen siitä, että mikä sinne itselle sopii. Mutta lisäksi tämä tietenkin toimii myöskin dynaamisena taajuuskorjaamina, voidaan katsoa sitä vähän myöhemmin tuossa. Mutta että Rea EQ on huomattavasti monipuolisempi siksi, että me voidaan lisätä tänne ihan niin paljon näitä bändejä kuin me halutaan. Ja se ei missään vaiheessa täällä ala valittamaan mitä me voidaan tehdä tähän niin paljon muutoksia kuin halutaan. Mikä ei aina ole hyvä asia, mutta silloin kun niitä bändejä tarvitaan, niin silloin olisi kiva, että niitä olisi saatavilla. Joskus siellä miksauksessa on niin hankalia soittimia ja niin vaikeita taajuuksia, että sinne soittimeen täytyy tehdä todella, todella kirurgisia muutoksia. Silloin niitä taajuuskaistoja siellä vain tarvitaan aika paljon. Että sitten siellä aletaan tekemään, yleensä tämä bandwidth on täällä jossain hyvin, hyvin pienessä lukemassa, ja sinne tehdään paljon tällaisia pieniä, pieniä muutoksia, että saadaan sieltä sellaisia kiusallisia taajuuksia pois käytöstä. Ja katsotaan sitten, mitä me esimerkiksi haluttaisiin tehdä tällä urkuraidalla. Laitetaan täältä tämä raita soimaan.
niin voidaan miettiä vaikkapa, että no, ainakin me halutaan ottaa tästä pois tätä matalaa energiaa, eli muutetaan tämä ensimmäinen kaista täältä tällaiseksi high pass filteriksi, ja lähdetään hakemaan sieltä pikkuisen tätä matalaa energiaa pois. Ja se mikä tässä olisi hyvä muistaa on se, että kun meillä on soittimia, niin kuin vaikka tämä urku, niin sitä ei haluta käyttää bassosoittimena siinä miksauksessa, vaan meillä on se basso siellä erikseen, ja haluttaisiin, että se basso tulee siitä bassosoittimesta. Ja bassoalue kannattaa pitää hyvin sellaisena selkeänä, että siellä olisi yksi soitin, joka soittaa sitä bassoa, tai maksimissaan kaksi, jos ne tekevät vähän eri asioita, mutta että se bassoenergia tulisi sieltä yhdestä paikasta, jolloin se pysyy selkeänä ja sellaisena miellyttävänä. Tässä urkusoittimessa nyt ylipäätään ei ole hirveänä bassoenergiaa, mutta sitä aina on pikkuisen. Ja kun laitetaan soimaan tämä, niin tässä esikatselussa tällä näkyy, että tässä on myöskin tällä bassoalueella pomppii tätä bassoenergiaa. Ja me ei välttämättä haluta sitä ottaa kauheasti siitä pois, mutta me helpotetaan sen kappaleen miksausta sille, että jos me otetaan kaikki turhanpäiväinen energia pois sieltä muilta raidoilta, niin silloin se ei ole sotkemassa siellä sitä miksausta. Eli me voidaan lähteä tätä vetämään tätä highpass-filtteriä ylöspäin ja kuunnellaan samalla sitä kappaleista, että milloin se alkaa sieltä oikeasti poistamaan jotakin tärkeää. Ja silloin me tiedetään, että me ollaan mennyt liian ylös. Eli nyt tämä alkaa huomattavasti ohentua tämä soundi, niin lähdetään kokeilemaan vielä uudestaan. Ja pukataan se tuonne suunnilleen 150-130 Hz kohdalle. Niin nyt me ollaan sitä koko kappalesta vähennetty tämä bassoenergiaa huomattavasti, mutta se soundi ei ole oikeastaan muuttunut miksikään. Jos mä haluan täällä tutkia vaikkapa vähän näitä matalia taajuuksia tällä urkuraidalla, niin voidaan ottaa tämä toinen taajuuskaista täällä ja lähdetään boostaamaan sitä pikkusen tänne ylöspäin ja sitten kuunnellaan, että minkälaisia muutoksia sillä raidalla tapahtuu. Ja tämä on semmoinen hyvä tapa päästä jyvälle siitä, että mitä asioita siellä raidalla voidaan muuttaa ja millä tavalla ne vaikuttavat siihen kappaleeseen. Eli jos nyt vaikka kuunnellaan täällä, että täällä on tällaista ikävää jytinää siinä raidan kohdalla, niin me voidaan tehdä sillä tavalla, että katsotaan täällä, okei, ollaan 122 Hz kohdalla ja väännetäänkin vain tätä gainia, eli tätä energiaa täältä pienemmälle. Eli nyt meillä on täällä vähennetty tätä raidalle tulevaa energiaa 3 desibelin verran, ja me ollaan saatu siitä koko miksauksesta vähän selkeämmän kuulon. Samalla tavalla, jos täällä ylhäällä on vaikka jotain tällaisia ikäviä, pistäviä taajuuksia, voidaan vaikka vähentää tätä bandwidthia tätä heti pienemmälle. Ja voidaan tällä tavalla kääntää sieltä niitä ikäviä taajuuksia hiljaisemmin. Eli tämä on nyt tällainen hyödyllinen tapa käyttää EQ:ta. Eli me voidaan kääntää yksi taajuus kaista siellä korkeammalle. Ja sitten englanniksi puhutaan tämmöistä kuin sweepaamisesta, eli lähdetään niin kuin lakaisemaan siellä jotain tiettyä taajuusaluetta. Ja katsotaan, että mitä semmoisia ikäviä juttuja siellä on. Ja sitten käännetään niitä pienemmälle. Ja taajuuskorjaimilla yleensä saa vähemmän vahinkoa aikaan, kun niitä käyttää nimenomaan taajuuksien leikkaamiseen, eikä sellaisen boostaamiseen. Eli silloin kun me täältä aletaan kasvattamaan jotain tiettyjä taajuusalueita, niin se silloin myöskin kasvattaa kaikkia niitä ongelmia, mitä siellä saattaa olla. Ja hyödyllisempää monesti on nimenomaan se, että ei kasvateta siellä alueita, vaan koitetaan pikemminkin poistaa niitä asioita, mitkä siellä kuulostavat hankalilta, jolloin ne hyvät asiat sitten siellä luonnollisesti kuuluvat voimakkaammin ja selkeämmin. Ja lisäksi itselläni on yleensä tapa täältä käydä poistamassa suunnilleen kaikki energia, mikä menee 12 kHz yli. Tämä oli tämmöinen käytäntö, mikä tehtiin vinyyliaikana, eli kaikki taajuusalueet, mitkä menivät sinne 12 kHz yli, niin ne vain poistettiin sieltä raidalta siinä, kun se nauha kirjoitettiin vinylille. Ja ainakin omasta mielestäni siellä on tosi paljon hyvän kuulosta musaa saatu aikaan. Voi siinä olla vähän varovaisempi sen asian kanssa, että jos haluaa tältä vaikka vähän näitä enemmän näitä korkeita taajuuksia mukaan, niin voidaan täällä muokata tätä kaistaa sillä tavalla, että sieltä tulee enemmän sitä energiaa mukaan. Mutta hyvin, hyvin useasti nämä on semmoisia todella karkeita taajuuksia, ja siellä on vain sellaista suhinaa ja ikävää karkeutta, jota ei oikeastaan siinä raidassa millään tavalla kaivata. Jos sitä haluaa käyttää jonkinlaisena efektinä, niin se on sitten tietenkin asia erikseen, mutta ihan tällaisessa normaalissa musiikissa, niin itse kyllä leikkaa monilta raidoilta ihan surrutta ne korkeimmat taajuudet pois. Ja sitten mennäänpä vaikka tälle bassoraidalle tänne. Ja yleensä jos halutaan semmoinen hyvä ja tasapainoisen kuulunen miksaus, niin silloin myöskin niitä taajuuskorjaimissa tehtäviä muutoksia kannattaisi tehdä sillä tavalla, että se koko miksaus sille on soimassa, jolloin me kuullaan, että mitä se kokonaisuus kuulostaa, kun me tehdään sinne muutoksia. Niin voidaan tehdä nyt tässä sillä tavalla, että annetaan tämä koko kappale tälle soida. No, lauluraita on nyt pois päältä, mutta muutoin tämä koko kappale tälle soi.
Ja sitten mennään passuraidalle. Ja lisätäänpä tänne nyt vaikka sitten tämä TDR Nova. Ja katsotaan, että mitä me voidaan tehdä tällä. Laitan täältä tämän analyzerin päälle, jolla nyt tässä sisään tuleva energia näkyy täällä tämmöisenä histogrammina. Ja sitten, nyt kun mä oon passosoitin, ja me tiedetään, että passosoittimissa monesti tulee semmoista jytinää, eli se saattaa kuulostaa hyvin ongelmalliselta, niin tehdäänpä sillä tavalla, että aletaan muokkaamaan täältä jotain tiettyjä passotaajuuksia, niin voidaan ottaa tästä vaikka tämä ensimmäinen kaista, ja katsotaan suunnilleen näillä kohdilla, siltä kuuluu sellaista mukavaa huminaa, jyminää välillä, niin tehdään sillä tavalla, että käännetään tämä takaisin nollaan. Ja sitten me laitan tämän threshold-painikkeen päälle, jolloin nyt me pystyn säätämään tänne, että millä kohdalla tämä kynnysarvo täällä on. Ja nyt aina kun täältä tulee tältä tietyltä taajuusalueelta tarpeeksi energiaa tähän kaistaan, niin silloin sitä käännetään hiljaisemmalle siellä. No mitä sitten kaikki nämä eri taajuusalueet tekevät milläkin soittimilla? No se on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Ja näitä kyllä löytyy tällaisia hyviä pieniä vinkkejä näihin aiheisiin. Niin kuin esimerkiksi täällä on Sonic Beatsillä tällainen EQ cheat sheet, eli lunttilappu tällaisiin tyypillisiin instrumentteihin. Ja täällä sitten on listattu esimerkiksi rummuille, että jos sulla on kick, eli tuo bassorumpu, niin mitkä taajuusalueet siellä vaikuttavat mihinkin asioihin siinä bassorummussa. Eli täällä on esimerkiksi, että 100-200 Hz on tämän bassorummun tällainen runko, ja 200 kHz 4 kHz löytyy tämä vasaran isku siellä, eli jolla saadaan aika enemmän semmoista napsuntaa siihen bassorummun iskuun. Täällä on lisäksi myös virvelille, tomeille, symbaleille omat tällaiset lunttilaput. Eli täällä jos lisätään vaikkapa symbaaleihin 6 kHz ylöspäin, niin saadaan sellaista sizzleä sinne, eli saadaan enemmän semmoinen soundi siihen symbaaliin. Siksi täällä löytyy bassoille, kitaroille, akustisille kitaroille, sähkökitaroille. Ja näihin on tällaisia omia käytäntöjä, millä sieltä saattaa eri soittimilta löytää tällaisia eri taajuusalueita. Mutta kaikista hyödyllisintä on, kun laitat vain sen miksauksen soimaan, vertaat sitä johonkin omasta mielestä hyvään kuuloiseen kappaleeseen ja tutkit, että mitkä asiat siellä kuulostavat eriltä. Eli jos siinä omassa kappaleessa siellä on vaikka liikaa bassoa verrattuna johonkin hyvään kuuloiseen kappaleeseen, niin sitten käyt siellä ja väännät sitä bassoa sitä omasta kappaleesta hiljaisemmalla. Ja näin se vain menee, että se, yleensä se työskentely siellä on sellaista, että haetaan, että mistä löytyy se taajuus, mikä oli hankalan kuuluinen, niin sitten sitä väännetään vähän hiljaisemmalle. Että näihin hommiin kyllä löytyy tällaisia viitteitä, ja nämä voivat olla hyviä siinä mielessä, että ehkä aina ei ole edes ajatellut, että ahaa, että no sähkökitarassa voi olla tällainen hankala taajuusalue täällä, jota kannattaa laittaa hiljaisemmalle, tai joku toinen taajuusalue, josta saadaan enemmän tällaista soundia. Mutta että joka tapauksessa, vaikka tietäisi, että siellä on semmoisia eri paikkoja, niin sitten ne pitää kuitenkin mennä sinne omalle raidalle hakemaan, että missä se on juuri sillä sinun omalla kitarallasi, koska jokaisen kitaran soundi on erilainen, jokaisen vahvistimen soundi on erilainen. Eli kaikki vaikuttaa soundiin, ja nämä lunttilaput kannattaa ottaa ihan vain tällaisena viitteenä, että tämmöisiä asioita sieltä voi lähteä etsimään. Tässä sitten kaikki EQ:sta, ja palataan asiaan seuraavassa videossa.